Ensimmäinen notos. Ensimmäinen notos. Olemme kuvaamassa. Tänään ensimmäinen osa sarjastamme erilaisia kalastustyylejä. Tänään ei kalasteta kalaa, ruokalasta tai mistään merestä, vaan olemme täällä Itä-Helsingissä Vuosaaren lukiossa. Kalastamme tänään pullonkeräjäpoikia. Heissä on paljon ravintoa, joten iho, aivot, taloudellisuus. Ja työvälineenämme on tänään pikaisesti jatkuuko? Työvälineenämme on tänään tämmönen keitissä tehty siima ja 20 sentin arvoinen novellepullo. Lähdetään. Poikki. Tässä ystäväni Goran. Hän on mukanamme hetken. Hän opasti meitä juuri, miten saa parhaiten tuosta kulmasta nämä pullopojat tuosta ja lähdetään vielä apajille. Käy. Pullopoika on kova naistenmies aina taloudellisesta syystä, joten yritetään naisten vessasta. Nappaa syöttiin. Tämä on pullopoika. Se on kova naistenmies. Ei kova nappaa tänään. Ei nappaa naisten vessasta. Eli olemme saapunut kalastuspaikalle siniseen risteykseen. Tässä ravaa hyvin usein pullopoikia. Kalastajamaistuinen Pietari on tässä syöttiä. Tänään on vähän huono kalastussää. Tässä joku nuoria sosiaalisia ihmisiä. Epätaloudellisia elämämme epäkohtia. Yritetään saada sitä parasta taloudellista viisautta ruokapöytään. Ja merisiimaan käytössä, kun kuvasta näkyy vahvaa. Kuva per. Pullo! Ei! Ei käynyt koukkuun. Ei käy. Särki paska. Särki saatana. Vaihdetaan apajia. Eli olemme kalastamassa lihavia särkiä merisiimaan käytössä. Joo, tarttuu syötti. Noin. Ruma lihava särki tarttuu. Kyllä. Jäi koukku. Miltä nyt tuntuu? Miltä tuntuu? Mä valitaan, sä et oo se mitä me haetaan. Me halutaan täydellisyyttä. Katsokaa miten ruma epäsamasta kala. Me halutaan täydellisyyttä, sit me halutaan pullopoika. Niin. No mitä? Poikki. Perhokalastusmetodia. Kalastussarja. Otto 3. Käy! Näillä lapella näet pinnalla, tämä on perhokalastus. Perhokalastus. Iskeekö turkkilainen kala? Irakilainen. Iskeekö irakilainen pullopoika? Isonenäinen osaa tanssia. Siinä tiputaan jo täydellisyyttä. Ei nappaa, niin nappaa. Luovutetaan. Nyt olemme Syvänmeren apajilla. Kuvaako jo? Kuva. Nyt ollaan Syvänmeren apajilla. Nyki! Ei napan. No, jos saisimme täydellisyyden vielä koukkuun. Kiitos!